Moi ja tervetuloa uuden Totypakettien avauksen pariin. Eli tää on nyt mun toisteksi viimeinen Totypakettien avaus. Eli tääkin tulee vielä yksi mun isoin Totypakettien avaus. Ja mä kuvasin jo tämän intron kertaalleen, mutta toi kone jostain syystä, se vaan sammu. Me missattiin pari pakettia, perus Code Upgrade ehdin avaamaan tossa ja niitä nyt ei ole talla, mutta niistä ei kyllä tullutkaan mitään. Ette missä on mitään olennaista, mutta jos mä missään tästä introsta jotain, niin mä oon sit kuvannut tämän jo kerran, niin saatan unohtaa jotain. Mutta joku voi ajatella, että niinku, miten niin vielä tämän jälkeen, kun toutui pakettien avaus, tää tulee varmaan niinku about keskiviikkona, tiistain, torstain, siinä aksilla suunnilleen. Ja sekin tulee vielä siis yksi pakettiavaus. Mutta jos mä kuvan tätä maanantaina, ja mä oon nyt kuvannut niinku sunnuntai ja maanantai, niin molempina päivinä niinku tosi paljon videoita, koska mä haluan päkätä sen totyn, sen takia, että nyt tulee vielä tässä, että mä koitan tiputtaa niinku yhden pakettavauksen päivää, ettei kahta kuitenkaan. Niin sitten mä aina niinku koitan tehdä jonkun yhden videon tai muuta sarjaa, muuta videoa ylipäätänsä ja sitten yksi drafti. Se on se plääni. Niin tää tulee todennäköisesti keskiviikkona, mutta saattaa tulla tosiaan myöskin tiistaina tai torstaina. Ja niin kuin mä puhuin, tämän tulee vielä yksi vielä isompi pakettiavaus. Jos tikkaat tästä suunnitelmasta, että esimerkiksi tähän videon tykkäys ja tilaa se kanava tosta alta, jos vielä tehnyt, niin et sitten missä näitä videoita. Mua vähän vaan härsyttää kuota tää intro uudestaan. Intro kuvaaminen ei koskaan mitään kaikkein hauskinta puuhaa. Mutta mitä me tässä tänään tehdään, niin meillä oli täällä 10 kappaletta ihan perus 2 kultapelaajan päkkejä, eli Code Upgrade saatuja, mutta niitä mä saan ehkä avaamaan 2. Mä muistan yhden pelaajan, minkä me saatiin, niin sitten yhdestä tuli Carlos Vela, eli jos oli vissiin korkein ratingin post 82, eli ei saatu edes tauluja niistä, niin nyt näin tosiaan vielä 8 täällä jäljellä. Sitten meillä on 81 plussia, mun lempipaketta tällä hetkellä, että me päkättiin viimeksi niistä walkoutti, sitä ennen Tiff Son, mun paras pelaaja, sitä ennen Jerome Boateng, sieltä on tullut hyvää settiä, niin näitä on taas kerran 10 kappaletta. Sitten on 281 plus Team of the Week Player Pack, niitä me avataan nyt, vaan mä säästän näitä, mä tein niinku nää pelkästään untradeable pelaajilla. Ja seuraava Team of the Week saattaa olla, tai se on ehkä julkaistu joku tämä video tulos, mutta saattaa olla aivan sairaan hyvä. Niinku mitä sinne on huhuttu ainakin. Niin mä teen näitä varmaan vielä pari lisääkin, ja sitä avaan ne niinku silloin. Että lähinnä et saa nää niinku käytännössä ilmaiseksi niinku untradeable pelaajilla. Ja sit meillä on täällä vielä jotain muutakin niinku pari, tai yhteensä 3-15 compacket, pari Icon Edition. Ja täällä on yksi, sit jotain 2 pelaajan packkejä ihan perus ja gold packki. Mä vaan nekin ehkä tässä, ehkä vasta siinä seuraavassa, mä en oo varma vielä. Mutta siihen viimeiseen pakettavaksi mä niinku kokoon kaiken klubista, että niinku turhat reo- ja non-reo-pelat heitän ne SBC-hin ja katon, että mitä kaikkea mahdetaan sitten saada aikaiseksi. Että sitä mä kyllä odotan, että en mä mitään messiä tai rolleja tai mitään näitä, niistä luovun niinku pakettavaksen takia, koska on kuitenkin aina niinku tuurista kiinni, mutta niinku kaikesta turhasta, niin mä koitan ne pistää vähän niinku paketteihin ja päkätä herran jesta sen totin tai ikonin tässä vielä. Mutta otetaan nyt ekana tähän nää 8. Piti avata siis 10, mutta 8 nyt näitä 2 reo kultapalan päähkä. Toivotaan, että kone ei crashia tällä kertaa. Ja mähän on siis ostanut uuden koneen. Ja tää ei ole se kone, millä mä kuvaan nytte. Mutta niin kuin mä oon puhunut, tässä on vielä vähän pari juttua pitää laittaa kuntoon, ennen kuin mä voin niin kuin vaihtaa konetta. Mulla on tossa muun muassa tuolla videolla niin kuin videoita kuvattuna ja tälleen, mitkä mä haluan hoitaa alta pois. Ja uuteen koneeseen pitää vähän tehdä pieniä säätöjä, että niin kuin se on sitten tavallaan niin kuin kuvaus valmis. Niin sen takia mulla kestää hetken niin kuin vaihtaa koneesta toiseen. Että se ei ole vaan silleen, niin kuin, että tosta noin vaan sormeen napauttamalla tapahdu, mutta kuitenkin ehkä ihan hyvä, että ostin uuden koneen, jos niinku tolla alkaa kone crashailemään. Ei ole nimittäin siis mä tykkään kuvata videoita, mutta introjen selittäminen toiseen kertaan, se on vähän silleen, tiettekö, no varmaan ymmärrät, että se ei ole aina kaikkein hauskinta. Mihin mä oon tosin tyytyväinen, niin me ei missattu mitään hyvää pakettia. Jos olisi tyyli niinku pakettavaksi loppupuolella tapahtunut, niin sit mä olisin kyllä ollut varsin kärttyisä. Mut joo, 76 on niinku paras noista, ja siis eihän nää Code Upgrade nää ihan perus tarjoa yleensä oikein yhtään mitään, mutta mä nyt ajattelin tehdä nää siitä syystä, että niinku mulla on paljon non-reo, kato taulut, katsotaan nää nyt, puhutaan sen jälkeen lisää, tai mä perustelen vähän, miksi mä näitä tein. Niin miksi mä tein ihan perus Code Upgradea, niin mulla on paljon non-reo-pelä, mitä mä nyt halusin heittää, ja Raheem Sterling tuli sitä myöskin. Ei mikään spesiaali enää, FIFA alussa se oli kyllä ihan jest.
Mutta niin paljon turhia non-rev-pelaajia klubissa, mitä mä halusin noihin heittää. Ja sitten tota noin, niin näistä saa niinku vaikka mitään älytöntä päkkäiskä. Tietenkin se chance on, että päkkää jotain. Mutta siis näistä on joka tapauksessa niinku noita rev-pelaajia, mitä sit voi hurtaa niinku noihin parempiin, 81 plussiin. Ja niistä mä yleensä odotan niitä parempia nostoja. Nää on tällaisia vähän niinku lämmittelyä. Ja niinku, kun mulla on niin paljon non-rev-pelaajia, mitä kyllä voisi heittää muihinkin SPC, mutta mä nyt haluan heittää ne näihin kerran, koska sitä kun totit on vielä paketeissa, niin viimeiset chanssit päkätä sellainen, niin tai mä nyt haluan antaa itselleen niinku parhaat chanssit siihen, käyttämättä liikaa pointseja, koska pointsit ei ole vörttejä. Niin moni tämmönen esim. Brittitubettaja on jo näyttänyt, että tota noin, niin sä voit käyttää vaikka niinku 300-400 000 FIFA-pointsit, eikä pakata yhtään totyä. Se ei takaa mitään vielä, joten sen takia mä kyllä ostin pointsia totyjen aikaan, mutta mun valinta on enemmän ehkä nämä SBC-paketit, 81 varsinkin. En mä kyllä ala minkään Andre Duplicate Baneikan takia alkaa säätämään. Siis onhan taas kikkailtu, että se voisi saada johonkin SBC:hen, mutta ei. Ei se ole vörttiä minkään 83, ei ole mitenkään kalliita edes tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Mut joo, 3 näitä vielä jäljellä ollaan. Katos, back to back taulut näistä. Toki ei mitään spessu korttia olla saatu, mutta ja Espanja, joo. Espanja ja Veska, kun siellä niinku Flairist näkee, että se ei ole Toty Deheaka, niin se on kyllä niinku ne chanssit päkätä mitään, kun onks Reina muuten, joo, mä ajattelin, että Reina on myöskään untradeable duplicate. Me jonkin verran pyrin heittämään 83 ja sun muita niihin Inform SPC:ihin, niinku mä tein 2 tradeable versioita. Mutta olisi pitänyt ehkä heittää enemmänkin, nyt me niinku discardattiin 283 putkeen, se ei oo kovinkaan hyvä juttu. Mutta tota noin, niin no, ei voi mitään. Elämä on. Tästä lähtee toka vika tämmönen paketti ja ei tuu mitään. Me päkättiin jo tälleen niinku ihan OK-marmoista tauluja näistä suhteessa. Niinku, ei näistä oikein voi odottaakaan mitään. Mitä mä oon näistä muuten päkännyt? Kun Paulo Dybala kai tullut ihan tällaisesta paketista silloin aikoinaan. En mä kyllä hirveästi Code Upgradeista päkännyt. Viime vuonna mä sain Tots Hamsikin Totsien aikaan, sen mä muistan hyvin, mutta ei nyt niin hirveästi mieleenpainuvia juttuja Code Upgradeista loppujen lopuksi. Suhteessa siihen määrään, mitä mä oon näitä avannut ainakaan, niin ei oo ihan hirveen hyvää checkää näissä ollut. Mut siinä ne sitten olikin. Elikkä, sit päästään niihin, mitä mä oon tässä odottanutkin. 81 plus. 2 kultapelaajan päkkiä, 10 kappaletta, tavoitteena jälleen kerran 5 taulut vähintään. Ois siistiä nähdä jonkun muunkin näköistä flairia kuin tuollaista peruskultataulua, koska kultataulut tällä hetkellä ei oo yleensä mitään kovinkaan hyviä, mutta aloitetaan ilman tauluja suoraan. No se nyt ei varsinkaan ole hyvä, että jos niinku normitaulut ei ole hyviä, niin tää vasta nihkeä onkin. Nimittäin näistä paketeista joka ikinä, jos ei taulut, on pettymys, koska kuitenkin niinku väkisin 81 ja plussat, kuten kaikki varmaan tietää, niin 83 siitä ylöspäin kaikki on taulupelaajia, niin, tota noin, niin taulujen päkkäminen pitäisi hirveän vaikeeta olla. Eikä se olekaan yleisesti, mutta jos tulee back-to-back ei-taulut, niin kuin tässä tapauksessa tulee heti alkuun, niin se on heti semmonen niinku, huono fiilis, niinku no. Mutta joka tapauksessa se on mitä se on, Consigli ja Jarstein. Tää on tradeable, joo kyllä, niin mä ajattelinkin nyt, mä just ostin Jarsteinin klubiin, tai mä niinku täytin klubia jo valmiiksi noilla tavallaan noilla huonoilla reypeillä, mitä voin uhrata siihen isoimpaan pakettavaukseen, tai isoimpaan totupakettavaukseen ainakin, niin mitä mun kanavalla on nähty. Ainakin todennäköisesti, mä en nyt ihan tarkalleen tiedä, kuinka paljon mä saan kasaan, mutta mä yritän ainakin kaikkea, niin, mutta tota noin, niin ei oo tullut tällä kultaohjaajan paketilla vielä mitään, niin vaihdetaan mustaan ohjaimeen. Jos ei kultaohjaajan paketti anna mitään hyvää, niin vaihdat ohjainta ja heti tulee taulut. Eikö tuukki? Ei. Eikö ne olekin taulut? Onne. Kyllä. Ja mitäs väriä? Ibra! Ois nyt voinut antaa Ibran, kun Ibra ei olisi mitenkään arvokas tässä pelissä, mutta se olisi ollut vaan siistii väkätä Ibra. Se olisi vaan ollut siistii, kun mä en muista, että mä olisin koskaan missään Fifas päkännyt Ibrahimovicia. Mä tiedän, se ei enää olisi mitenkään arvokas, mutta olisi ollut siisti fiilis siltikin. Mut ei. Emil Forsberg. Kiitos. Mä jo ajattelin, että ohjaimen vaihto tuo heti Ibran, mutta ei. Chimchabadam, no se tuo sentään toiset taulut putkeen. Perus kultaista väriä kylläkin. Ranska, Kant, ei kun niin Kant on tietenkin toty. niin. Joo. Steven Njonsi. Njonsi tulee sieltä ja Torres myöskin. Vähän tuommoista lalikatiimiin päivitystä meikäläiselle. No ehkä ei kuitenkaan. Vielä 6 jäljellä, joo. Ei ole kyllä 4 ollut vielä mitään, mutta kerran kun se täytyy vaan iskeä se hyvä pelaaja näytölle. Semmonen sininen flair, niin tota noin, niin ai että sitä fiilistä. Jos sellainen tapahtuu ikinä, come on EA, mä haluun toty pelaajana.
Eikö se ole jo aika selkeetä? Otetaan nämä kaksi kahden pelaajan päkkiä, mistä vaan toinen on Reo, niin tästä alta pois. Kelatkaa, jos näistä tulee stauduttamaan jo niinku henkisesti voittaja näistä paketeista oikeastaan, koska ei näistä voi vaan vaatia mitään, mutta ei olla lähelläkään tauluja, että niinku kaikkein alhaisin reitti, mikä kultapelaajalle vaan voi tulla, 7-5 tulee sieltä. No, yritys numero dos lähtee tästä näin, bang, bang, bang. Kato, ne tulee taulut. Mä oon henkisesti voittaja siis jo tämän takia. Mutta onko se mitään järkevää? Onko se muuten untradeable? Onko nää untradeable vai tradeable nää paket? Mä en oo ihan varma. Ainakin toinen. Nää on kaikki untradeable, eikö se ookin? Jos nää on weekly objectivesista. Ei kai tää oo hyvä. Ei ole sentään untradeable duplicate perin, a.k.a. harmaa hiuksi. Otetaan toi codepackikin tosta. Kyllä mä vaan noi Icon Edition paketit sun muutkin tässä nyt ja sitten katsotaan mitä siihen viimeiseen vielä kehitellään. Eli otetaan vielä noin 3-15 codepackia mitä meillä on, niin nyt. Ja otetaan mistä? Jostain SBCstä varmaan sitten tullut kerran. En mä tiedä, että toi oli untradeable, mutta okei, okay, fine. Aina oppii kovaa paketteja, niin uusia juttuja. Mut siis joo, mä otan sen. Nää 3-15 comebackia vielä tässä. Ja sitten ne 8-1 loppuun. Ja mä jätän enää vaan Team of the Week Packit sekä Laina Team of the Week Packin. Ja sen jälkeen sitten mä alan kokoamaan vielä kertaalleen SBC-paketteja viimeistä totypakettia vasta varten. Otettais tästä nyt se toty alta pois, niin mä saisin vähän niinku silleen ilman paineita kuvata sen viimeisen, koska oikeesti mulla on pienet paineet päkätä toty ekaa kertaa koskaan. Mä en ymmärrä, miten mä en voi ikinä saada totta. Ainakaan toistaiseksi sanot totyä. Ai niin, tää on untradeable, joo. Mut siellä on tradeable duplicate, joo. Sitten katsotaan, onko Icon Edition paketeissa sitä kuuluisaa taikaa tällä kertaa. Ei oo mitään hyvää tuuria näissä ollut yleisesti. Joten tehkää ei nyt mun Icon Edition paketeista vörttiä. Oo, ekasta it heti informi. Let's go. Son taas! Mitä? Ja tää on tradeable-versio Heung-min Sonista 87 reitti. Siis mulla on oikeesti Heung-min Sonin joku addiktio. Mitä? Mun on nyt pakko pysäyttää tää kuvaus ihan just, koska toi mun kone ei oo crashinny juuri koskaan ennen, mutta ettei nytkä tapahtuisi niin. Mitä on tämä tuuri? Heung-min Son! Kolmas informi kertaa 2! Mä näytän vielä nopeasti ennen kuin mä katkaisen väliaikaisesti ton kuvauksen, sit mä jatkan, että tää on ihan täysin legit tietenkin. En mä nyt niinku näette tradeable, first owner Heung-min Son, what up? Mitä on tämä tuuri? Soneissa. Mitä? Mun top 3 paketteja on tradeable 87 Heung-min Son. No se on vähän silleen, laittaako untradeable 87 vai tradeable 86. Mutta se 87 on parempi. Periaatteessa niinku niinku 1 Tifson ja 2 Tifsonia on mun top 3 paketit tänä vuonna. En mä tiedä mitä tähän sanoo. Muuta kuin, että nyt mä katkaisin nauhoituksen ja jatketaan ihan kohta. Oikeesti mun pitää tehdä tyyliin sarja nimeltä Sekaisin Sonista, niinku mitä tää edes on? Tää menee 100% luonnollisestikin myyntiin, mitä mä täällä tekisin. Mulla on jo untradeable-versio, niinku näistä tää on duplicate. Mut 300 on toinen kerta Tifson paketista. Ehkä se kelpaa, ehkä mä jotenkuten otan sen vastaan. Ehkä se kelpaa, ehkä se Icon Edition paketeista. Enää mä en voi valittaa kertaakaan, että niistä ei ole tullut mitään. En kertaakaan, okei. Menee tulee röyhtyjä sun muita ja miten toinen? Toisessakin, se on taas, jos tää on Son. Mä en ois tiennyt mitä mä olisin sanonut. Mä en oikeesti ois tiennyt. Mut se on toinen informi. 2 Icon Edition 15 koon päkkiä, 2 informia, joista toinen on Tifson. Mut jos tois ollut kolmas Son, sit mun niinku top 4 paketit olisi ihan legitisti ollut Heung-min Soneja täynnä. Siis ihan oikeesti. Mutta se on Inform Fylkruuk, tai miten lausutaanka. Toi ainakin toi Uumisona 2.0 pitäisi kaikille lausua Y:nä. Näin mä ainakin ymmärtänyt yhdeltä kaverilta muun muassa, joka on opiskellut saksaa ja tällä niinku Kyndokan esimerkiksi. Mutta tai siis siinä on sellainen samanlainen U-kirjain. Tai siis en mä tiedä, onko se U-kirjain niin kuin nimeltä, mutta näyttää U-ulta. No,
Joka tapauksessa, kiitos EA näistä Icon Edition paketeista. Ei toi toinen kaulu ollenkaan hassumpi. Ja sieltä tulee taulua. Ja sieltä ja täältä ja tuolta ja täältä. Ja Portugali, eli se ei voi olla mitään. Niinku, tavallaan se on positiivista, että niinku Toti Rolle on paketeissa. Niin sit, kun sä näet Portugalin, sä et vois odottaa mitään. Sä et edes voi odottaa mitään, kun... Niin. Pepe menis, joo. Mutta niinku muuten, se et ei voi niinku odottaakaan mitään. Mutta, okei, ei tauluja. Mutta kyllä selkeästi niinku taas ohjelma vaihtoi toi tuuria. No onko se siitä kiinni? Ei varmaan, mutta kuitenkin, ei se ainakaan niinku, ei se ainakaan heikentänyt meidän tuuria. Mutta sekaisin Sonista. Sellainen sarja pitää joskus ihan oikeesti tulla. Otetaan tästä nyt tiukka ote molemmilla käsillä ohjaimesta ja sitten lähtee leuka pakettiin Snipuksin spesiaali. Ja me saadaan jälleen kerran taulut, mutta se on peruskultapelaaja. Kun ei siellä ole oikein mitään... Joo. Eks hasartu tänä vuonna LV? Mut jäti Carrasco siis 85-sena. En valita. Tehdään toinen tämmönen paketti, eli jälleen kerran tiukka ote Snipuksin spesiaali. Ja mitä me saadaan? Mä muuten tajusin, että toi kuulostaa aika väärältä. Tiukka ote Snipuksin spesiaali. Miksi mä sanoin tolleen? No, Ander Herrera tulee täältä kuitenkin. Sekä Kevin Miralas, joka nyt on olympiakosissa nykyään. Ja tämän pakettavauksen viimeinen paketti. Mulla ei sille jotenkin enää niin väliä, mitä tästä tulee. Me jo niinku, tää pakettavaus oli tämmönen lämmittely ja se ainakin lämmitteli mun ääntä valmiiksi tulevaa pakettavausta varten. Sekaisin Sonista, kyllä. Mutta otetaan nyt vielä vähän vettä, tekee kurkulle hyvää. Ja mitä siellä on? Siellä on vielä, päätetään tauluihin, kyllä kiitos. Siis come on! Kuinka monta Espanja-taulua mun pitää saada? Kuinka monta Espanja-taulua mies voi kestää ennen kuin hän sekoaa? No, jos sinne välissä tulee Son, niin se tietysti auttaa vähän. Ja siis kaksi Espanja-taulua samasta paketista. Niinku, tää on kirjallinen esimerkki, tai siis niinku kirjaimellinen esimerkki, että mitä sä et halua, jos sä saat taulut. Vitolo ja Diego Lopes. Ne molemmat on sellaisia niinku... Turhaa silleen niinku edes vähän syke nousi, kun tuli taulut. Sit jos se on Vitolo tai Lopes tai Reina tai mitä näitä nyt onko tullut tänään päkättyä, niin ne on silleen niinku... Ne vaan on 0-5. Mulla on myöskin vielä draft-voittopalkinnot kleimattavana. Sen totta on ehkä nähnyt jo, kun tää video tulee ulos, mutta kuitenkin. Sieltäkin mä voin päkätä Totyn. Mä en ole siis kuvannut sitä vielä tätä kuvatta. No en kai, te näette, siinä on neljä voittoa ja näin. Mut siis tota noin, niin what up? Eiköhän me siinä vikassa päkätä vielä Luis Suareskin. Vai kolmas Son? Ei kolmatta Sonia, koska mä teen vain vissiin Andre Deble-paketteja. Mutta silti Son. Sekaisin Sonista. Ei muuta. Ei lisättävää. Jos sä ei pidit tästä pakettavauksesta, vielä yksi isompi pakettavaus tulee, niin jätä ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta. Tässä vierellä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksesta tuolta alhaalta. Se ois moro!